tenore som lembritanssi ovat disco, jytä ja biittanssi, mitkä tuottavat... Johtuen tästä liikkeestä. Tässä täytyy päästä oikeaan disco-fiilinkiin, että tämä onnistuu. Polvet siis vielä eteenpäin, kanten taakse, suoraksi, kädet alaspäin. Eteen, hartiat liikkuu ja pää liikkuu. Tämä on siis tärkeä perusliike, joka tanssii. Seuraava on vasenjalka sivulle. Okei, sitten kaksi. Oikeaka sivulle kolme. Ne. Kaksi. Juoksemme taakse. Kaksi. Käännämme varpaat ja juoksemme. Ja seuraava liike on sitten vasen jalka päälle ristiin. Yksi oikea kautta taakse. Sivulle. Oikea päälle ristiin. Yksi, kaksi, kolme. Palaa.